kohdassa. Katsokaa tätä luonnon ihmettä. Tänään tämän päivän jaksossa meillä on kurre-orava. Katsokaa. Katsokaa miten se syöpii. Katsokaa miten se ottaa käsillä ruokaa suuhun. Katsokaa tätä ihmettä. Flippon flappon. Oravakurre. Meillä on kaikki luonnon ihmeet takapihalla. Meillä on oravata, meillä on saukkoa, meillä on joutsenia, meillä on lintuja. Meillä on kaikkia eläimiä. Luonto on osa meitä. Iltapäivä. No mitä? Sekä on Gibraltarin Erkkikö se on tässä? Gibraltarin Erkkikö se on? Niin. Erkki perkele. Tulehan Gibraltarin Erkki. Tule! Gibraltarin Erkki, lähettämä tänne. Oletko muuten Erkki miettinyt semmoista hommaa, Erkki, että kuule, puita haettais tuossa kohta ja oletko Erkki kuule tuu, otapas Erkki sitä maitopurkin pätkä suuhun, niin jatketaan matkaa. Oletko muuten Erkki miettinyt semmoista jotta, että touhuset jättää järjellistäkin välillä tällä pihalla, etkä vaan jyrsis mitä maitopurkkia ja kantoja siellä. Tuli muuten tilattua tuossa kiinalaisia akkuja. Nämä on kuin Kiinan ihmemaasta. 5800 milliampeeri. Montakos minä niitä tilasi? 4, 6. Itse asiassa niitä on 8, kun sitten on täällä lampussa 2 vielä. Mutta nämä mennään ihan hyvin, niin täysin niin poruitti. Sähkötupakkahan en niitä sähkötupakkaa, mulla on sitten ihan omat akut. Niihin niitä ei uskalla kyllä laittaa, mutta... Sehän tässä tupettamissa on niinku vähän niinku ongelma, mitä itse olen huomannut, niin jos sinä tiedät videon, tai niinku kuvot, tai nyt kun sanot tätä kuvoista omaa elämätä, niin mullakin on tässä 3 vuoden aikana niin on tullut vaikka minkälaista muutosta ja on tapahtunut vaikka mitään ja välillä on ryvetty paskassa ja on ryvetty vaikka missä ja välillä on mennyt hyvin ja niin se ongelma on just siinä, että YouTubessa on liikkoa. YouTubessa on just niin paljon niitä kermaperset-tupettajia, jotka antaa vaan sen kuvan, että kaikki on niin ruususta ja ihanata, niin siinä tullaan joitakin, kun tullaan niin sittenhän jotkut ei ymmärrä sitä, että kun sä kuvat elämätä ja siinä on muutoksia, niin vaikka esimerkiksi nyt kun minä olin yhdessä paikassa harjoittelussa ja sitten se firma lopetti ja minä lähdin pois siltä. Niin siinäkin on jolla hirmu vaikea niin sitä tajuta, että joo, nyt kävi näin ja sillä selvä, että... Niin sitten siitäkin on hirmu vinina, no... Kyllähän tämä en tiedä, että näin käypi ja vittu. Niin kuin se asia hokki tähti, kun se vaan se elämä on semmoista, että kun se ei se aina mene perkele niin kuin elokuvissa. Eikä se mene minun kanavalla, se ei mene niin kuin niillä vitun kermapersille, jotka puhuu siinä yhdessä huoneessa. Vittu kieliruskeena, jotta vitu diipadaappa, niin se ei vaan se elämä, niin se tosi elämä ei mene niin. YouTubessa on just liikkoa sitä vitu, just semmoista puppelimeininkiä, semmoista, että oi vittu, kun kaikki on niin hyvin, kaikki on niin hyvin taas, vittu.